Tuossa viime joulukuussa tarkemmin ottaen 9. päivä tein samasta aiheesta jo videon sitten, että Netflix ostaa Warner Brosin, mutta ei ostanutkaan. Nyt on tullut sitten uusia käänteitä tässä tapauksessa ja nyt ajattelin tehdä uuden videon, että päivitetään vähän tätä diiliä, miten se nyt menee ja lisäksi siitä, että mitä mä luulen, että mitä se tarkoittaa sinulle ja minulle. Ihmisille, jotka katselevat elokuvia tai HBOta. Alun perin se Netflix, kun se tarjosi tästä Warner Brosista peräti 82 miljardia dollaria. Eli ne olisi halunnut Warner Brosilta sen niiden elokuvatuotantoyksikön. Ei olisi tarvinnut HBOta, eikä olisi tarvinnut sitä CNN, eikä sitä Discovery. Onko se dokumenttikanavaa? Ei mitään semmoista. Mutta sitten Paramount teki huikean vastatarjouksen. Sitä voidaan pitää semmoisena hostile takeover-tarjouksella. Eli 108 miljardia dollaria. Mä en nyt tässä edittele, että mitä se oli niin kuin osakkeina sitten, koska pidetään tää nyt sillä selkeän. 108 miljardia dollaria siitä sitten. Ja no, tätä sitten on vähän niin kuin pohdiskeltu siellä Warner Brosin toimituksessa, että mitähän vittua me nyt tehdään, saakeli. Että miten tämä etenee, ja siellä on niin kuin ilmeisesti Netflixi yrittänyt saada tätä asiaa etenemään siellä semmoisessa elimessä kuin FCC, eli Federal Communications Commission, tämä sääntelyelin, niin ne on jo niin kuin hyväksynyt sitten Paramountin hyväksi tämän kaupan sitten niin kuin tosi nopeassa tahdissa. Todellakaan en ole nyt mikään Yhdysvaltojen megakorporaatioiden yhdistymisasiantuntija, enkä tiedä miten ne yleensä menee, mutta näin luin jostain, että se on käynyt todella nopeasti, harvinaisen nopeasti. Ja lieneekö tässä nyt sitten syynä se, että tämä Larry ja David Ellison, eli nämä oli siis niin kuin nämä Paramountin CEO, tai toinen niistä oli ainakin CEO. Pointti on siinä, että ne on niiden hyviä kavereita, toi Donald Trump ja sitten noin David Ellison, niin että Donald Trump ilmeisesti pystyy niin kuin vähän veteleen naruja sieltä sun täältä ja saada joudutettua tätä diiliä ja myös tehdä niin kuin Netflixille todella hankalaksi tämä diilin läpimenon, sikäli mikäli Netflix olisi nokittanut sitä heidän tarjoustaan, että tässä on semmoinen, niin kuin, ei todellakaan mikään mun mielestä niin kuin reilusti tehty. Tämä on aika reilu tämmöinen niin kuin, lähtötilanne sitten, jos oot Netflixin edustaja kyllä. Ja lisäksi siinä on se, että Warner Bros. On hirveissä veloissa, että mä en muista, oliko se 80 miljardia dollaria tai jotain sellainen. Ja niillä on siis paitsi tämä elokuvatuotanto, mutta sitten on tämä HBO Max ja sitten on CNN ja varmaan jotain muitakin. Niin tätä Netflixia olisi kiinnostanut vaan nimenomaan tämä elokuvatoiminta, studiotoiminta, ei niinkään uutistoiminta eikä HBO Max. Sitten, tai mä en tiedä, oliko se HBO Maxi siinä Netflixin tarjouksessa, mutta pointti, että nämä ostaa niin kuin sen koko paketin sitten. No mitäs nyt sitten, Paramount on helvetin iso studio sitten tuolla Hollywoodissa, niin mitä tapahtuu nyt sitten, kun Warner Bros., joka sekin on helvetin iso studio, niin ne yhdistyy sitten. No käytännössä meille jää enää sitten niin kuin studioista, niin mikähän siitä tulee sitten Parabros ja sitten on Disney, missä on 20th Century Fox. Lisäksi on vielä sitten Universal, joka porskuttaa. Ja mä en tiedä, lasketaanko Sony Pictures Entertainmentia studioksi, mutta kyllähän ne tuottaa noita kaiken näköisiä leffoja, että niin kuin kai se voidaan laskea Sonikin niin kuin Hollywood Studios, mutta niin kuin periaatteessa niin kuin näin niin kuin 4 isoa toimijaa sitten. Kertokaa ihmeessä kommentiksi, jos tuli mieleen joku vielä, mitä mä en nyt tässä maininnut, mutta mä en nyt todellakaan niin kuin ole yhtään varma, että onko se kauhean hyvä asia tai mitenkään edistystä sillä, että tämmöisiä isoja yrityksiä niin kuin naitetaan keskenään ja niin kuin lisätään niin kuin, tiedätkö, sitä niin kuin firman kokoa, koska niin kuin isot firmat, vaikka niillä olisi tämmöistä taloudellista kapasiteettia, niin se ei todellakaan tarkoita sitä, että se olisi yhtä suuri merkki hyvään tuotteeseen sitten. Oikeastaan päinvastoin sitten. Ja lisäksi tässä on sitten semmoista vähän puhetta ollut siitä, että okei, CNN, joka on käytännössä ollut viimeinen äänitormi Trumpia vastaan, ainakin viimeinen iso äänitormi, niin nyt se sitten menisi vähän tähän Trumpin leirin alle sitten tämä CNNkin sitten, että en tiedä mitä tapahtuu, en tiedä mihin uutiset menee, en tiedä onko ne ollut kauhean vapaita nyt lähtökohtaisestikaan näin. Mutta kyllä siis CNN aina on ollut semmoinen vastarannan kiiski sitten, että ei todellakaan ole se mikään kauhean hyvä, että tällainen uutiset tulee saman katon alta sitten kohta lailla ainakin isojen talojen uutiset sitten, että siinä on kyllä varmasti joku demokratia
demokratiaa ja viestintää miettivä elin, niin kuin vähän niin kuin olla pari sanaa sanottavaa siihen, mutta jälleen kerran en ole asiantuntija tässä, eikä Videospace-kanavalla puhuta nyt sitten mistään CNNistä. Ja nyt tulee se tärkeä osuus, mikä saattaa vaikuttaa sinun ja minun elämään näin niin kuin elokuvan kuluttajana sitten. Eli ensinnäkin Paramount lupasi sitten näin niin kuin reinvent the movies. Ja ne lupasi, että okei, kummakin studiot siis, Paramount ja sitten Warner Bros. Tuottaisi sitten jatkossa 15 isoa teatterielokuvaa vuoden sisällä. Eli se on niin kuin 30 leffaa vuoden sisällä, mikä on niin kuin mun mielestä huikea määrä kyllä. Ja lisäksi ne lupas 45 päivää jokaiselle elokuvalle yksin oikeutta elokuvateatterissa ennen kuin ne alkaisi miettiä mitään niin kuin streaming-oikeuksia. Tämä on niin kuin todella hyvä asia sitten niin kuin elokuvateatteritoiminnalle kyllä. Ja siis tästä on niin kuin, odotan innolla, että toivottavasti tämä toteutuu sitten. Sen lisäksi sitten HBO Max ja Paramount Plus sitten yhdistyy yhdeksi suoratoistopalveluksi sitten. Että tämähän on erittäin hyviä uutisia niille, jotka sitten on vaikka HBO Maxin tilaaja. Eikö se ollut niitä Paramount Plussa ei taida Suomessa olla, että se tulee niistä jostain Elisa-viihteiden kautta tällään, mutta en osaa sanoa, en käytä mitään streaming-palveluita kyllä. Mutta tämä on luvattu siis tämmönen. Ja Warner Brosilla oli tosiaan $79 miljoonaa velkaa, joten se tarkoittaa sitä, että on massiivisia sitten leikkauksia luvassa sitten tälle studiolle sitten, eli käytännössä se tarkoittaa siitä, että ne myy studiotilaa pois ja lisäksi varmasti aika helvetisti saa jengiä kenkää ja tää on todella huono asia niin kuin yhdysvaltalaiselle elokuvateollisuudelle, koska se on muutenkin jo hätää kärsimässä sitten, siellä niin kuin tekijöitä on paljon työttömiä, mutta nyt voidaan olettaa, että lisää tulee niin kuin sitten kengänkuvia perseeseen ja voi olla monet niin kuin lopettaa kokonaan niin kuin työskentelyn alalla sitten tämän johdosta kyllä. Mutta sitten tämä seuraava asia on hyvä asia. Paramount lupaa pitää ennallaan siis tämän lisensoinnin. Eli Paramounttihan on lisensoinut leffojaan sitten esimerkiksi Kinolorberille ja Vinegar Syndromelle ja Arrowille on toi Warner Bros. Näin hiljattain niin kuin lisännyt näitä erilaisia elokuvia 4K Ultra HD julkaisuja varten, niin mä olettaisin, että tämä lause tarkoittaa täsmälleen sitä, että ne ei aio muuttaa sitä. Ja varmaan voidaan olettaa, että niin kun kummankin studion tämä fyysisen median levitys pysyy ennallaan, ellei jopa myös parane. Siis kerro, mitä sä luulet, että niin kun, voisiko näin ehkä tapahtua? Mä oon sitä mieltä, että näin voi ehkä tapahtua kyllä. Sitten viimeisempänä tässä listalla oli tämmönen lause, mistä mä nyt en ole kyllä kauhean innoissaan, mutta kuitenkin se siinä on. Eli luvataan, että tämä on oikein kirjattu tähän niin kuin julistukseen, että kun ne reinvent movies, niin aletaan käyttämään tekoälyä entistä enemmän, mutta työkaluna taiteilijoille ei korvata ihmisiä, eikä tarinan kertojia. No jaa, mä en niinku yhtään usko tähän. Siis se on niinku tää keinoäly on just tämmönen, tiiäksä, tää on just tämmönen Pandoran lipas. Nyt kun se on avattu, niin sitä käytetään ja se on typerä, joka ei käytä sitä, koska sillä voidaan helposti korvata kallista henkilökuntaa. Mutta ongelma vaan on siinä, että sun tuote hyvin suurella todennäköisellä voi päätyä niin kuin täysin hengettömäksi kyllä. Vielä ei ole mun tietääkseni tehty kokonaan AI:lla tehtyä elokuvaa, mutta on paljon niitä vakuuttavia klippejä ollut. Tämä on muuten asia, mistä seuraavaksi ajattelin sitten tämän tyylisessä videossa puhua sitten, että mikä on se AI:n nykyinen tilanne. Mutta vittu tätä AI-paskaa pitää pistää joka paikkaan. Mä en niinku ymmärrä siis, tai ymmärrän miksi, mutta niinku siis ei, siis mä toivon, että tämä on niinku tämmöinen ohimenevä trendi sitten, että jossain vaiheessa tulee, tiiäksä, on niinku reaktio, niin sitten tulee vastareaktio. Niinku tulee semmoinen vastareaktio, että ihmiset ei niinku enää halua sitä AI-paskaa, eikä suostu varsinkaan maksaa sitä. Itse asiassa ei ole vielä todistettu, että ihmiset suostuisi maksamaan tästä AI-paskasta yhtään mitään. Niinku se business, mitä AI:n ympärillä on niinku kehittynyt, niin ei se ole mitään consumer, tiedätkö, bisnestä, että ei kaikki niinku oo sillä, että joo, mulla on AI-subscription, vittu mä maksan tästä AIsta, mulla on 30, maksan 6 tästä, niin en mä ainakaan tunne ketään, joka käyttää sitä. No okei, mä taidan yhden henkilön tuntea, joka käyttää sitä maksullista AIta, ja sekin käyttää sitä
paikalla sitten. Ei siis se on täysin fine, mutta niin kuin, siis mun pointti on siinä, että niin kuin, ei tää, mä en niin kuin näe, että siis kun AI:hin on sijoitettu niin paljon rahaa, mitä 4000 miljardia, jotain tämmöistä. Heitän ihan päästäni tämmöisen luvun, mutta muistan, että se on jostain kuullut tämmöisen, niin 4000 miljardia. Miten ne kuvittelee, että se tulee olemaan joskus niin kuin semmoinen business? Mä en tiedä, mutta jotenkin tästä tuntuu myös niin, että okei, 108 miljardia dollaria maksetaan niin kuin toisesta studiosta. Niin kuin miettikää, 108 miljardia dollaria ja 89 miljoonaa dollaria on velkaa. Anteeksi, 79 miljardia dollaria on. Niin siinä on ihan järjettömiä summia. Niin kuin vertailun vuoksi Suomen valtion velka oli viime vuonna 192 miljardia euroa. Mutta niin kuin siis, nämä on ihan järjettömiä summia. Siis nämä on niin kuin, matchaa niin kuin pienen valtion summia kohta. Millä järjellä, millä muskelilla, että mä en todellakaan ole mikään finanssinero enkä mitään, enkä väitä tietäväni mitään, mutta musta tuntuu, että nykyään niin kuin velka tuntuu olevan sitä, niin kuin, millä on mitään arvoa enää. Kaikki on velkaa, on vittu miljardeja sinne tänne. Niin kuin montakohan leffaa tuolla 108 miljardia dollarilla olisi voinut tehdä. 108 Avatar-elokuvaa ainakin olisi voinut tehdä sinne. En mä tiedä, siis tää niin kuin räjäyttää mun mielen, mutta niin kuin toisaalta taas mä oon ihan positiivisesti katson tulevaisuutta siinä mielessä, jos ne oikeasti lupaa tehdä uusia elokuvia. En sillä, että mua kiinnostaisi vittu joku AI-paskalla tehty lasten elokuva, mutta niin kuin sillä, että me saadaan niin kuin ehkä vähän niin kuin palautettua tämmöistä niin kuin elokuvatuotantoa niille tasoille, mitä se oli ennen covidia. Tai sitten ei. Tämä saattaa ihan täysin olla sanahelinää ja niin kuin ainoa motiivi tässä oli saada se CNN, nämä niin kuin hostile takeoverina. Se voi olla paljon mahdollista. Kukaan ei tiedä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta toivottavasti nyt ei ainakaan vaikuta kauheasti 4K Ultra HD-tuotantoon sitten. Se on ainoa asia, mikä mua eniten tässä huolestuttaa. Mutta kerrohan nyt sinä oma mielipiteesi, mitä oot mieltä tästä kaikesta ja onko sinun mielestäsi tulevaisuus niin sanotusti loistava vai onko se synkkääkin synkempi? Odotan vastaustasi. Kiitos.